Hyvää iltaa. On hirveästi ihmiset kyselleet, että mihin on Elemat ja me. No me ajattelimme Eleman kanssa tehdä sellaiset pikkujoulumeikkaukset tai pikkujoulutällingit. Ja Elemahan katsoo naistenlehdestä, että nyt on turkiton muotia ja sitten nahkapuvut. Mä ajateltiin ensin mennä omiin Ristuksen komeissa nahkapuvuissa, kun pitää sitä olla omavaraista, se on niin kallista, muuta on tuo nahka. Niin jotenkin melkein istuukin se nahkapuku. Pikkusen sitä löysää siihen jää. Niin, että. No, laitetaan nyt nämä turkit edes, niin. Että ei tule niin kylmä. Niin, sanomistahan siitä nyt tuloa, jos vaan menee nahkoonensa. Joo. Mä ajattelin, että mä teen sellaisen Frida Kahlo meikin, että otan vaikutteita siitä tähän mun luukkihin. Ja Frida Kahlohan on sellainen Tairen maalari. Ja se on tunnettu siitä, että hänellä on tummat kulmakarvat ja ne menee melkein yhteen tuosta. Ja kukkia on Ristuksen moosesti tukas, että. Ja on muutenkin sellainen räiskyvä persona. Mä ajattelin, että se sopii mulle todella hyvin. Ja Elema, laitaksä jotakin pikkusen kimallusta? En mä tiedä. Katsoin. Jos pikkusen juhulan kunniaksi. No, niin. Katsotaan, mitä tuloa. Joo. Katsotaan. Jos aloitamme, että pitäisikö ottaa nämä turkit hetkeksi, kun on niin kuin. No joo, näkyvät sitten meidän muut pynttiin. Pääsikö sieltä? Joo. Olisi pitänyt vaan laittaa nahkapuku, olisi päässyt paljon helpommin. Kyllä siinä niin paljon vähemmän. No niin, rupiamme tälläämähän, että mä aloitan tästä laittamaan tätä naamahan tätä puuteria. Joo, no kyllä mäkin voisin sitä sitten laittaa jossakin. Joo. Rupiat oikein tälläämään. Oikein puuteria ja. Tätähän saa olla ihan reirukun, että vaikka se itse voi pankomassa. Mikä on varmaan osaa joku niin viimeksi kattoo, onko se ainoa. Joo. Pitäisköhän tukka tällä tänny ensin, että saa sen tästä pois pyörimästä naamasta. Niin. Ja mä, kun mulla on se Frida Kahlo tässä vaikuttamassa taustalla, niin mä laitan nyt näitä kukkasia sitten jonkin verran. Niin, no kyllähän mullakin on niin kuin leijonan nuoralla tämä tukka tietysti. No on kyllä vähän. Pitäisikö vähän paplaria tuosta? Niin. Onkohan tämä sopiva? Tähänkö sitten sitten vaan rullata? Joo, ihan niin. Tässä on. Onko väliä mihinkä suuntaan sitä? Ei ole kyllä väliä, että kun pikkusen saa pöyhkiämmäksi, niin. Joo, ettei ole niin. Niin. Pikkusen vähän lisää vielä, sitten tämä on jotenkin mukavaa. Joo. Tänä vuonna me emmäkin selvinpäin, ettei käy niin kuin viime vuonna. Joo. Eikö niin, Elema? Joo. Niin, kuinka sinulla on käykään? Sitä tikulla silmähän, joka vanhoja muistella, mutta et se taida mitään muistellakaan. No ei. Muutama pikkujoulu mennyt vähän niin ja näin, että. No, onko mennyt mihinään koskaan niin joulukkaan? Oikein. Kyllä me olemme olleet. Joo. Kattopa silppa, onko tuo kalakkuna? Se mikään kalakkuna on, se on naapuri Irma tuolla. Samalla on heltta sillä kyllä helajaa, mutta Irma se on vaan. No mihinkä meitä nyt tänään viedä? Tuo lupas tuo kylänpään onni viedä meitä ihan pikkujoulutanssiihin meemme. Että. Mä laitan näitä sulukiakin, sillä Fridallakin oli, että. Tää tulo vähän tällä näyttävämpi sitten. Tää on kuitenkin on pikkujoulu. No oliko tuo nyt se kalakkuna sitten? On tämä kalakkuna ollut ennen, mutta. Tuliko siitä joulupaisti? Siitä tuli paisti. Mä luulen, että tukkarustinkin on nyt mulla aika valmis. Pitäisikö yksillä tänne kohtaa? Onkohan tässä tarpeeksi? Tulohan näistä. Kyllä mun mielestä sulla on komia tukka. Tarttaako sitten enempää? Ei enempää, se on nyt hyvä. Sitten ruvetaan tälläämähän sitä turpaa taas.
Mä jatkan tästä ihan poskipunalla. Laitan taas tähän keskelle aika lailla, että mun poskit on kuitenkin tuossa. Niin. Tuohan on hyvä. Haluatko sä laittaa? Joo, haluan. Haluan. Kyllä varmaan osaan tämänkin jo. Joo, ihan mennään rutiinille. Mm-hmm. Ei tuu tarpeeksi. Kattopa elämä, mikä tuolla on? Onko se hirviikka keurulta? Mikä? Hirviikka. Mihin? No tuolla meni. Se meni jo, et sä varmaan. Hmm. Mä jatkan sitten tästä. Mä teen nyt varmaan ne kulmakarvat ja tuon silmärustingin. Teen ensin tällaisen apuviivan, koska Fridalla tosiaan ne menee ihan tästä yhteen, niin mä teen tällaista pikkusen lisäkarvaa tänne. Ja niin mikä Riitta se oli? Frida Kahlo. Joo, selvä. Mäkin on riskopallo. Tuolla on jotkin kimolta. Meinaatko ruveta riskopalloksi? Joo. Pikkujoudus kuuluu kimaltaakin. Kyllähän sitä nyt pikkuisen voi. Ja sulle mun mielestä sopiikin aika hyvin tuo kimallus. Pitäisikö laittaa vähän ottaakin? Mitäs mulla on timantti tuo? No jota tiimarista löysin. Ai sulla on täällä. Joo. Aika kiva. Mm. Tuo ei johonkin. Vau. Wow. Nämähän nyt kimaltaa. No nythän rupesi. Tälle puolelle tuliko paremmin? On jotenkin komia sieltä. Mitä enemmän, niin... Joo, enemmän on paree. Kyllä. On komia. Nyt. Muistutakin vähän riskopallo. Joo. Sopii tämä tanttukin. Joo. Sopii. Tuo korona on pikkuisen mennyt solmuun, mutta haittaako se? Sen suorana pysy kuitenkaan. Ei, illalla. Ei, vauhdis kuitenkin menee. Tuloakohan sinne se iso rumpuune? Niin se on se. Aivan. Ainahan se on joka paikassa. Rumpunsa kanssa. No joo, eilen mä ruvettaisiko laittaa luo mihinkin väriä, niin kuin viime laitettiin. Laitanko näki? No mä laitoin sulle. Mä laitoin tuollaista sinistä, niin sä voit sitä samaa. Niin, mitä on aina ennenkin laitettu. Niin, kun sulla on siniset silmätkin. Niin, ja puserokin. Puseroon kanssa. Mä laitan tällaista vihriä, kun mulla on ne vihriät siinä. Tälläkö sitä mun laitetaan? No mä laitan ihan näillä. Ja näillä, mitä on annettu. 10-sormijärjestelmällä. Johonkin tänne. Ja silmän niin kuin mielellään yläpuolelle. Ei vähän, vähän voi allekin, jos on. Mut siellä niin on tuota muuta. Niin joo, paa sinne yläpuolelle vaan. Ja ihan... Voi kulmahan asti laittaa kulmakarvoa. No niin, kato, näkyy sitten, jos on silmät. Mäkin haluan näihin kulmakarvoihin pistää. Joo, paa tuolla sitä vissiin. Mä laitun nää tosiaan nää Frida Kahlo kulmat. Nuon. Lisää. Joo. Mä laitan vielä, koska Frida Kahlo on hyvin värikäs persoona, niin mä laitan vielä tällaista violettistakin. Laitan tänne vähän. Kattopa Hilippa, onko se näkki saatana? Onko se näkki saatana? Että nuo on noita nurmoolaasia vaan. Joo, katso, ne tuos hyppää tuon kalakkunan työn. Näistä meikkauksista olisi kyllä Friirakin kateellinen, mutta on ihan väriä. Tämähän osuu paremmin kuin viime. Joo, niin taitaa. Onneksi ollaan selvä. Niin. Jos sitten siellä on se entinen hiihtäjä, niin sitten mä en kyllä tiedä, että se mikä on nykyään selvä, mutta onneksi mekin mennään selvinpäin. Niin joo. Että se on se yksi
mikä Veikko kustaa sen on, niin sitten mä kyllä ratkeen. Joo, no joo, sitten. Se on niinku ihan selvä. Mä laitan tällaista punaista huuliponaa, joka Frida Kahrollakin on. Joo, tuohan on hyvä. Mm. Ja vähän laitan tänne ylitte omien, koska saa sitten vähän sitä muhkeutta. Aivan, näyttää sen paremmin. Näkyykö nämä nyt? Joo, näkyy, on todella hyvä. Mä rupesin katsomaan, että onko se tuo Frida Kahlo tuolla. Niin mikä riittää? Se Frida Kahlo. Joo, joo. Mäkin on riskopallo. Joo. Mulla rupeaisi ollahan tällinkin melkein valmis. Että no eikö tämäkin nyt jo? Pikkuisen huulipunaa. Aivan. Törähytät siitä. Joo. Ja on sitten vähän huomaa, että on sisaruksia, että kun samat väristä. Eikä ne nyt tiedä muutenkin. Vaan tälle puolelle vähän enää. Joo. No niin, nyt on. Ristus on komiat huulet. No me tästä nyt lähdemme. Turkit vedämme päälle ja joo, lähdemme pidettä. Hei, pitäisikö munkin laittaa noita karvoja lisää päälle? Vaan siitä. Täällä on yksi vielä tälläkin. Saako nämä paplarit jäädä? Kyllä mun mielestä ne tuo sellaista pöyhkeyttä tuohon sitten. Että no se on kyllä. Joko. Onneksi me se Venäjän reissulta löysimme tällaiset komiat turkit. Ollaan niin muorikkaita nyt sitten. Ja pelkällä verellä mennään tämä ilta, että mitään ei sitten juoda. Niin joo. Joo. Katso, se kirahti. Norsu. Mikä kirahti? En mäkään kyllä nähnyt mitään. Jamp, tuliko se kyyttin? Joo, se tuli. Tuolla kyyrilläkö me mennään? Tuolla me emme. No niin. Hauskaa pikkujoulua kaikille. Joo, oikein. Ja selvää. Joo. Selvää pikkujoulua. Joo. Joo. Nähdään taas. Nähdään. Tälle puolelle vähän enää. Noin. Kattoppa Silppa. Kalakkuna. Ei tuo mikään kalakkuna ole, se on naapuri Hilippa tuolla. Helttu, sotitte Hilippa. Niin. Naapuri Ilppa. Voi ei. Mulla rupeaa sulla on tällinkin vala. Uudesta. No, sitä tikulla, joka... En mitenkä se on. Vaan tälle puoleen vähän enää. Sorry. Vitsi, pitää katsoa uudestaan. Otetaan uudestaan.